Hülkenberg käyvät todella tiukkaa taistelua. Hülkenberg on kolmatta, jälleen menee ohi. Ja nyt osuu, nyt tallitoverukset osuvat toisiinsa. De Bruyne pyörähtää, Hülkenberg pääsee jatkamaan. Ja tässä takaisin radalle, mutta aivan suoraan italialaiskuljettajan eteen. Tuo oli anteeksi antamaton teko. Kerta kaikkiaan anteeksi antamaton. Fabio Onidi joutuu kärsimään tässä syyttömänä osapuolena. Nyt kyllä De Bruyne teki todella harkitsemattoman liikkeen. Hän ei edes katsonut, millaiset mahdollisuudet on palata radalle tuollaisen. Katsotaan vielä kerran tilanne uudestaan. Hülkenberg lähtee ohittamaan, painuu sisälle. De Bruyne haluaa sulkea, mutta ei pysty, työntää mahdottoman paikkaan estäen Hülkenbergin ohituksen ja pyörähtää. Tässä se vielä kertaalleen nähdään. Tämä pyörähdys on ihan okei. Mika Mäki pääsee siitä näppärästi ohi ja varmasti moni muukin. Ja nyt sitten takaisin radalle, ei edes ilme värähdä, kun hän vetää suoraan, pyöräyttää kaasulla. Ja nyt kyllä Fabio Onidi on pettynyt italialainen. Tällä autolla ei kyllä enää jatketa matkaa. Täysin käsittämätön ratkaisu De Bruynilta ja näin Fabio joutuu keskeyttämään. Katsokaa, miten pyörät roikkuvat, miten sattuu ja ajaminen on kyllä nyt ihan mahdotonta. Turva-auto tulee radalle. Romut siirretään pois.